Tuon valokuva taiteilija Mr. Nahka. Terve. Salaattia. Aluksi kuorimme mandariinin. Kyllä kun mä otan nyt katsomaan vaikka. Tätä sä selität. Turpa kiinni. Noin, nyt on laitettu appelsiinit sinne. Sitten on vuorossa banaani. Ja tämän kanssa pitää olla hyvin varovainen, ettei lipsahda veitsi. Ja nämäkin saa laittaa tuonne salaatin sekaan. Ja sitten leikellään. Osaanko mä leikellä? Sitten laitetaan meetwurstia. Mainosta. Ai ai setä, mahaan sattuu. Voi voi Jaakko, ota tästä faktimeljokurttia. Se auttaa. Kiitos setä. Tuntuu heti paljon paremmalta. Eipä mitään, Jaakko. Faktimel. Kaikki tietävät, että maailman kallia kahvi tehdään kissan paskasta. Ilmeistä. Sitten otamme makkeja. Mä aloin viimeinen kerta. Ota se mustikkapiirakka palaa. Sitten syödään eilen tehtyä mustikkapiirakkaa. Salaatti on valmis ja sitten kaadamme vettä, eli ottakaa oikealla tai vasemmalla kädellä muki ja toisella kädellä nostatte vesikulhon ja kaadatte rauhallisesti vettä lasiin. Se on valmis. Kun ruoka on valmis, otatte nyrkkinne esiin. Sitten lyötte vierailijaa oikealla kouhulla naamaan. Tämä oli Me tehdään ruokaa tällä kertaa ja ensi kerralla opettelemme käyttämään mikroa. Kiitos.